Tidak lupa Tata. Tata ini. Tata kita sevision. Moi kaikki. Käyttäkää mun hienoa käyttöä. Minä menen näyttää sulle. Ei haittaa. Kiva. Kato. Pidän hetkeksi. Riittääkö mulla tähän ensimmäiseen rahat? Riittää. Ei tarvii enää mitään. Okei, mennään. Ensimmäiseen kokeillaan. Mutta katon. Voin katsoa. Haluaisin kokeilla.
Ei kiltti mitään. Mä haluan tehdä nyt mun omia videoita. Mitä pelataan? Heitä. Heippa, me ei pidä mennä sänkyyn. Ei pidä. Höpö. Tää ei oo totta. Aleksilla sanotaan. Hei, Se haluaa. Toi nimi on paskapää. Ei ole. Tää nimi on paska. Kirja, lopeta. Älä! Kirja. Mun kummaksi kiusausta sanoit käyttäkää. Et vielä. Nyt pelaa. Sain tämän ruuvimeistelisarjan ilmaiseksi Temulta. 181 tarkkuus ruuvimeistelisarja. Tarvikkeet ovat vaihdettavissa. Kiristä ruuveja helposti. Yksinkertainen kokoaminen. Kaikki bitit ovat magneettisia. Sopii kaikkiin kotielektroniikkalaitteisiin. Mä menen taas pelaa sitä Robloxia. Tuun. Tiina. Kato, onko se vieläkin täällä? On. Tossa se näkyy. Ai, moni oli teistä. Ihanoista ihmisestä. Mulla on vähän virtaa. Pitää laittaa laturimia. Ouch. Sydän täynnä rakkautta, taskut täynnä seistä. Kattokaa tätä. Mä haluan näyttää teille ensin yhden jutun, minkä mä oon sen Robloxilla tän nukunkin. Tee. Unohtuu stress. Kattokaa vaikka. Tiesitkö tänne, että mulla on ollut Roblox? Unohtuu stress. Se on biga. Ei oo mun hiukset Mutta kiinni. haluatte pyytää mun kavereihin, niin kerro sun nimi, Vivian. Mikä mun nimi on? Mun nimi on... Oota. Ensin mä haluan näyttää, mikä mulla on. Mä tää. Tuossa näkyy mun nimi. Okei. Tossa näkyy Aleksin nimi. Ei se näytä mun nimi! Okei. Mun nimi on Mummi 12. Mikä oli? Mun nimi oli Mummi. Mun nimi oli Mummi 523. Ja mä mennään pelaa tällaista. No nyt kuvaillaan. Oota, ei vielä petille. Mun koittaa tätä peliä itse. Avatsu vanuami. No suovitellaan tässä sitä mehuakin.
Ui. Mennäänpä katsomaan. Mä en halua läksenä piellä. Bye bye. Nyt on mun videot ollut. No niin, pelaa niin puhelimella.